Laurean showroomin ideana on ollut esitellä Laurean koulutustarjontaa ja tapoja opiskella. Ja tosiaan tultiin keskelle kauppakeskusta, että tavoitettaisiin ihmiset ja päästäisiin vuorovaikutukseen heidän kanssaan. Ja tässä kuukauden aikana on esitetty kaikki Laurean yksiköt ja koulutusohjelmat ja on ollut ihan luentoja paikan päällä ja projektitapaamisia ja muuta kaikkea opiskeluun liittyvää. Ja nyt sitten on ollut tämmöinen CV-teema viikonloppu ja pidämytyt on ollut sitten täällä meillä ehostamassa ihmisiä ja antamassa tämmöistä henkistä sparrausta, että jokainen löytää sen oman sisäisen kauneutensa sieltä ja on sitten hyvin itse varma video-CVtä kupatessaan ja työpaikkaa etsiessään itselleen. On puhinaa ollut ovella ja käytävällä ja osa tullut ihan sisäänkin asti ihmettelemään. Joo, siis tää on ihan ensimmäinen kerta ja ihan tämmönen kokeilumielessä, että todennäköisesti kun saadaan käytyä palautteet läpi ja vielä vähän kävijämäärää laskettua sun muuta, niin nähdään, että miten hyvin tää on kannattanut, niin todennäköisesti tulee saman tyylistä, mutta ei varmasti ihan yhtä mittavana, että tää on nyt ollut kuukauden projektia, että ehkä niin kuin pari viikkoa tai viikko tai näin, mutta ei varmaan ihan näin suurena. Joo, eli me ollaan Laurealle tekemässä töitä, ollaan mainostamassa niitä ja tehdään meikkejä, hiuksia, promoa. Joo, kaikki on tosi positiivisia ja iloisia. Joo. Sitten kiva tehdä. Kyllä, eli tämä päivä on mennyt oikein mukavasti. Ollaan meikattu paljon ihmisiä, ollaan eilen meikattu jo vähän vanhempaa herrasmiestäkin täällä ja ollaan tehty oikein piirteitä meikkiä, täällä on tehty kukkaa ja ihmiset on tehty kauniita, ihmiset on ollut tyytyväisiä ja kaikki on erittäin hyvä.